Eduskunnassahan oli taas kiinnostava viikko, koska siellä nähtiin jotain odotettua ja jotain odottamatonta. Odotettu oli se, että demarit äänesti taas vahingossa väärin. Ja odottamatonta oli se, että minuutin kestänyt välikohtaus keskeytti täysistunnon tiistaina. Kyllä, siis kyse oli siitä, että yhtäkkiä huomattiin, että eduskunnan lehtereille tulleet mielenosoittajat alkoi heittelee leikkirahaa kansanedustajien päälle. Kyllä, aika jännä tilanne. Siis eduskunnassa leijailee seteleitä. Siis kaikki kokoomuslaiset oli varmaan silleen, että hei, tämähän on ihan niin kuin lapsuudessa, että rahaa sataa vaan päälle. Ja demarit miettii, että mitä, jostain vaan ilmestyy rahaa. Tämähän on meidän varjobudjetti. Ja vasemmistoliittolaiset miettii vanhasta muista, että no en lähde kyllä keräilemään, että multahan menee tuet siinä. Ja RKP oli tietenkin sillä, että rahaa, pappa, ehdedy. Mut rahaa siis leijaili eduskunnassa suuressa salissa, mut kyse ei ollut siitä, että Jallis Harkimo aivasti, vaan tämä oli siis mielenosoitus, joka tapahtui just silloin, kun eduskunta äänesti kahdesta sosiaaliturvan leikkauksiin liittyvästä lakiesityksestä. Eli ilmeisesti jotkut vasemmistoaktivistit halusi pilkata oikeistohallituksen leikkauksia, ja sen mielenosoittaja muuten tunnisti vassariksi siitä, että sen sijaan, että se olisi ollut päivällä töissä, niin se käy heittämässä rahansa menemään ja syyttää sitten kaikkia muita. Ja Elinkeinoelämän keskusliitto muuten vinkasi, että hei aktivistit, jos haluaa saada poliitikot tekemään jotain, niin niille kannattaa heittää oikeeta rahaa. Mutta tämän välikohtauksen takia keskusteluun nousi tietenkin eduskunnan turvallisuus. Esimerkiksi Jani Mäkelä, perussuomalaisten eduskuntaryhmän puheenjohtaja ja Pasilasarjan Kyösti Pöysti ilman tuttia, twiittasi, että en muista koskaan aiemmin, että joku olisi saanut heitettyä jotain saliin, mitä kaikkea tänne saisikaan salakuljetettua, skarppaamisen paikka Suomen eduskunta. Totta. Mitä jos persujen päälle olisi heitetty jotain, josta perussuomalaiset olisi voineet oikeasti loukkaantua? Niin kuin esimerkiksi tieteellisiä artikkeleita ilmastonmuutoksesta tai jotain tällaista. No mutta tilanne jatku siten, että eduskunnan turvamiehet puuttu tilanteeseen ja mielenosoittaja saatettiin ulos, minkä jälkeen perussuomalaisten edustajat Bergbom ja Vigelius keräs itselleen omat leikkirahakasat ja rahoja keräili myös Sebastian Tynkkynen, joka kävi vielä välillä äänestämässä. Näin. Ja sitten jatko vielä rahan keräilyä. Mutta tätähän se on, se kansanedustajan elämä. Ensin kerätään rahaa, sitten käydään äänestämässä ja sitten taas jatketaan rahan keräämistä. Mutta siis onhan tässä tapahtunut muutakin tällä viikolla. Siis nythän on ollut oikea vaalitenttien superviikko. Siis keskiviikkona nähtiin ensimmäinen vuoden 2024 presidentinvaalien televisiotentti, eli Maikkarin vaalitentti. Ja Pöllölaakson studio oli laitettu viimeisen päälle. Tässä. Siis jos tuolla olisi muuten ollut juontajana Heikki Paason, niin kaikki olisi vaan miettinyt, onko tämä Voice of Finland, johon on puukattu liikaa tähtituomareita. Mutta Maikkarin tentti, se ei ollut ainoa tentti, vaan myös Ilta-Sanomat järjesti oman tentin. Itse asiassa Ilta-Sanomien mukaan kamppailu tasavallan presidenttiydestä alkoi todenteolla tiistaina, kun kaikki 9 kisassa mukana olevaa ehdokasta nähtiin ensi kertaa samalla lavalla. Eli nyt oli siis tällä viikolla se hetki, kun pitäisi olla iskussa ja antaa näyttöjä. Mutta osalla ehdokkaista alkaa tämä kampanjatahti jo vissiin vähän näkyä. Tässä laitetaan kaikki paukut Suomen ristiin, rastiin kulkemiseksi, että 70 paikkakuntaa, tuhansia urteisia ja pehmeitä käsiä puristelleena, niin aika näyttää, että mitä sitten niin kuin seuraavaksi. 70 paikkakuntaa, siis mä oon aivan loppu. Tässähän on puhuttu paljon Niinistön iästä, mutta nyt mä alan epäillä, että Mika Aaltola on liian vanha presidentiksi. Ja sitä paitsi tuhansien käsien puristelu, se on presidentin tärkein tehtävä. Okei, Aaltola on ehkä väsynyt, mutta mulle tää on ihan parasta aikaa. Siis mä tykkään vaalitenteistä, mä katson ne kaikki. Ja tällä kertaa mun huomion kiinnitti 2 hahmoa. Ensinnäkin Jutta Urpilainen, demareiden EU-komissaari, vastaus kysymykseen, mihin linnanjuhlien kukka-asetelmat katos. Ja toiseksi Alexander Stubb, kokoomuksen presidenttiehdokas ja hiihtokilpailun ilkeä velho. Onko toi muuten se taikuri, joka on jäädyttänyt niitä hiihtäjien kikkeleitä? Eteenpäin. Niin siis Stubbista ja Urpilaisista mulle tuli sellainen olo, että heillä oli siellä Ilta-Sanomien tentissä jotenkin pikkusen liian makeilevat ja tuttavalliset välit. Mä ajattelin, että toi Alex on Gallup-johtaja, niin
mikä sun salaisuus, Alex, on? Mitä vinkkejä sä voisit antaa tälle juuri kampanja käynnistäneelle ehdokkaalle? Munhan tekisi mieli kysyä, koska me ollaan nähty vähän aikaa, että Jutta, miten sun menee? Mä oon äärettömän iloinen siitä, että sä tulit mukaan pressavaaleihin, mutta mä halusin kysyä sulta, että miltä nyt tuntuu? Miltä nyt tuntuu? Siis onks tää vaalitentti vai inhimillinen tekijä? Siis mä odotin väittelyä, mutta tästä tulikin yhtäkkiä joku ensitreffit vaalitentissä. Sä oot upea, ei kun sä oot upea, ei kun sä oot upea. Näettekö muuten Olli Rehnin ilmeen? Toi oli niin imelä, että Ollille tuli poliittinen sokeritauti, eli kekkostyypin diabetes. Mut siis toi pätkä oli siis Ilta-Sanomien tentistä. Seuraavana päivänä oli siis se maikkarin tentti, ja siellä tähän bestisten söpöilyyn oli ilmeisesti jo varauduttu laittamalla niiden väliin ihmissermi, eli Jussi Halla-aho. Mutta edes se ei saanut tätä loppumaan, koska aina kun Urpilainen puhu, niin Stubb komppas. Siis katsokaa. Ja niin kuin Alex tästä aikaisemmin sanoi, näin. Niin tätä puhuu, pelotettahan ei ja Alex nyökyttää. Kukaan ei ole koskaan. Ja taas Jutta puhuu, Alex nyökyttää. Kyllä. Jutta puhuu, Alex komppaa. Ja tässä, kattokaa, Urpilainen puhuu ja Alex, hän tykkää. Ja kattokaa tämä. Jutta puhuu ja Stubb todellakin tykkää. Siis Stubb näytti siltä, kun se olisi nähnyt triathlonilla energiapatukan. Siis tostahan voisi joku ajatella, että Stubb yrittää taktisesti nostaa Urpilaisen keskiöön, jotta pahin kilpailija Pekka Haavisto jäisi kokonaan ilman huomiota. Mutta mä en usko, niin mä uskon, että Stubb on vaan niin kova EU-fani, että aina kun se näkee EU-komissaarin, niin se ei vaan voi olla hymyilemättä. Okei, tämä maikkaritentti, se oli mun mielestä oikeasti tosi hyvä ja asiapitoinen, mutta niin kuin aina tenteessä, niin tässäkin oli lopussa taas joku kevennys. Ja tällä kertaa ne kysyi ehdokkailta, mitä toivot joulupukilta? Ja melkein kaikilla oli sama toive. Siis melkein kaikilla. Joulurauhaa. Joulurauhaa kaikille lapsille. Lähtee maailman rauhasta. Samoilla linjoilla, eli rauha, joulurauha. Mullakin oli täällä rauha. No joo, tämä menee vähän toistamiseksi. Mä kirjoitin tähän maailman rauhaa. Mika Aaltola. Joo, tässä kirjoitustyö vähän jäi kesken, sitä on tottunut kirjoittamaan kirjoja, niin... Niinpä. Mutta Pohjolan linnoitustyöt olisi hyvä saada käyntiin. Pohjolan linnoitustyöt olisi hyvä saada käyntiin. Siis kysymys oli, mitä sä toivot joulupukilta? Nyt on kyllä korvatunturilla pukki ihmeissään. Ja lapset joutuu pettymään. Isi, miksi mä en saanut pleikkaria? No kato, Mika ehti ensin ja nyt tontut linnoittaa Pohjolaa, että... Mutta jos tässä nyt käy niin, että linnoitus ei ehdi aatoksi valmiiksi, niin me tehtiin lohdutukseksi Mikalle joulukortti. Näin. Hyvää joulua vaan.